Tämä on niin kuin vähän tämmöistä hankalaa hommaa. Arvo katseli, että olemme tässä pikkuhiljaa lähestymässä Helsinkiä. Arvon katselijat, olemme pikkuhiljaa lähestymässä Helsinkiä. Olette tässä pikkuhiljaa myöskin lähestymässä Helsinkiä. Sama mies, sama kärry. Tämä on tuskainen vaihe. Kyllä tämä palkit. Huomenna niin tämä on pelkkää iloa. Tämä on pelkkää tuskaa. Sulla on vasen fillari ihan tyhjä. Niin. Kato sieltä, niin onkin joo. Kyllä rullaa. Kato, se on vaan niinku... Se täyttyy hetkessä. Tuli ja meni. Joo, se on hyvä huomio muuten. Se täyttyy näköjään. Kyllä, ei siis ihmettelenkin tätä matalaa. Tämä vierintä vastus on mun mielestä pikkusen kohonnut tässä. Mitä päin pitää? Ihan täällä Helsingissä. Siis syntyperäinen, mutta onko kyllä Sipoossa nyt? No mä oon Sipoossa. Okei. Sipo on Suomea. Sipo on Suomea. Söderpulla. Minä olette muuten menossa sinne Söderpulla? No ei tiedä. Mennään jollain sporolla jonnekin ja sitten mennään bussiin. Joo, mä oon menossa ihan autolla. Joo, mutta mitä sun autoon mahtuu muuta kuin noin? Ei kyllä. Ei stop. Obelek. Ei, mutta kännyt vielä tosi vähän kyllä. Sä oot Söderpulla. Söderpulla kyllä. Anteeksi, mikä on sun sukunimi? Arola on sukunimi. Arola. Arola, R. Niin kuin Risto. Arola. Mä kysyn vaan. Ah, mistä päin? Suori. Huomio, mikä me kaikkien matkustaa ja ystävällisesti poistunut laivasta tulitarkastukseen. Maihin nousu viitelle tonne keula ja peräola kautta. Kame, sori. Peräola kautta. Kerro mitä? Sulla on tommonen systeemi tossa. Mennään ihan minne.
tulee kotosuolo missä vaan. Jos sattuu rengas rikko, niin kyllä ainakin niin tiedän. Ei jää vaan se helvettiä mennä eteenpäin. Joo, kyllä tämä on vähän tämmöistä mielipuolista viinahankureissua, mutta mun mielestä näin se kannattaa. Pystyt 16 tämmöistä hommaa hakemaan kerrallaan. Joo, mutta miten todennäköisesti se voisi nähdä sen tähtäväkortti, että tässä kuultaa Söderpullaa? Aika pienihän se todennäköisesti niin. Suosittaa. 3 vuotta mä oon asunut siellä ja... Mä oon sellainen 50 vuotta. Okei, joo. Sen kyllä huomaa. Mä sen huomaa. Onneksi mulla on kädet. Mulla on eksporttia kärryt täällä, että ei pysty vastaamaan. Eikö tää on mun vaimo ja tää on mun vaimo. Aika pitää pystyä kättelemään vuodesta. Haluan niin kohdalla. Odotetaan. Joni. Liimana. Miko. Liimana. Aro on Niko. Kaveri tuli Sveitsistä käymään tänne päin, ja että hänet vielä löytää jostain. Hän on tavallainen satsi jossakin. Puhutte kieltä? Mitä? Puhutte kieltä? Kieltä? Niin saksaa. En oikeastaan. En ruotsia, ei saksaa mitään. Hänen kanssaan puhutaan suomea. Hän on siis suomalainen. Suomalainen, joo. Huomaatko, miksi heitä kannattaa käyttää kissaa? Koska ne ei koskaan tuu. Raput toimii aina. Mä oon nostanut kuntoa, että meillä on sen kaveri 7 tyypin kanssa, niin ryypätään 7 vuorokautta. Amatööri, mä oon ryppänyt 7 vuotta. Mä oon kohottanut kuntoa, että reissu ajatellen, että pyöräily 26 kilometriä, niin harvoisen päivän ja muuta. Joo, mä mulla on niinku juontikunto, eli en itse kehaisi, niin on huipussaan. Joo, vaan ihan pari tuntia, koska pääsee. No sä oot ihan nuori. En mä nuori, mä oon 40. Niin. Mä urheilin paljon, kun mä olin nuori, mä oon jälkeen. Sä oot joku 5 femmaa, mutta sitä luokkaa. Ika on haakassut meikäläistä kauan. Okei, joo, jonka mä ymmärrän. Silloin se ajokunto alkaa tulla päänsärkyä. Eikö se ole se mittari, että alkaa olla vähän sieltä? Tiedätkö mikä se mittari on? Sä et ole vielä siinä. 50 alkaa olla. No refleksit menee heikoon. Joka kerta on ihan tuo sama. Samat tyypit, miten ne pois siitä? Just näin. Haistaa niille pitkät äppät. Samat tyypit kolmat. Sen päivä. Sen päivä. Soitellaan. Mä en pysty näiden kanssa näin. Rakastaa. Oikeesti? Strategista lähestymistä tapahtuu. Paljon sulla on 14. Se on 16 taitaa olla. 2, 4, 6, 7, 14 plus 1. Sen verran painavaa, että tuo rengas on kyllä vähän ilman paineet. Joo, se on, se pitää tarkistaa hotissa. Joo. Itsekin tuon huomasin tuossa ihmettelyä. Kuukauden verran riittää. Joo. Ei näistä renkaista ole mihinkään. Vähän saatana raskas kyllä ihan todellisuudessa. Juuri näinpä omassa kanssa. Alkaa päättä vähän sähköä. Olin lähemmäs 100 kiloa. Onko kyllä se... Tämän kun laskee tuohon alas, niin on sillä aikuinen heivaaminen. Kevyesti menee kyllä. Tuo on aika järeä kärryki. On se vähän sillä... On se vähän niinku tämmöinen. Rengas on vaan vähän tyhjä. Ja sit se on sillä lailla... Ilman painetta vähän. Niin. Pitää käydä huotiksella palumatkalle sitten. Toi on niin. Itse tiedän, kun on muuttoja tehnyt paljon. Kärryllä niin vastamaista vielä tavaraa tehdä käännön renkaan. No, kyllä varsinkin jos toinen on tyhjä, niin se on koko ajan vinossa kärryllä. Tää tuli vähän semmosena vastoinkäymisenä tuli tää tyhjentynyt rengas. Eikö mä laita se tunnista siihen? Tää tyhjentynyt. Siinä. Kyllä mä menen kevyesti. Ei, kevyesti.
Tullaan kasvut. Tää menee vanhas tottumus. Onneksi me luovutti ne muut kaverit. No juu, ei sen mä ymmärrän. Meillä on ainoastaan noin. Hyvää matkaa. Terve Kirka. Terve Kirka. Mukava saada. Terve, tässä on Heikki. Hyvää matkaa. Kiva nähdä Kirkaa pitkästä aikaa. Kyllä. Mistä päin Suomeen? Tuolta Sipoosta päin, mutta ihan helsinkiläisiä nyt siinä mielessä. Joo. Havituksen päin. Meillä on kuton. No oikein. Ei, mutta anteeksi. Joo. Missä löytyy ulos? Annetaan teille yksi kärry, mikä vielä itse tuhoaa. No, tää on... Missä on uloskäynti? Onko tämä kerros uloskäynti? Vito, ei ole. Onko jää oli siellä? No niin, mä sanon. Joku tilaa jo ylös sitä päästä. Jättekää tänne, me voidaan kantaa kaksi. Nähdään kohta. Sä et nyt näe enää sen jälkeen. Nyt tää lähti takaisin ylös. Sä et enää jää. Ei, täällä, mitä vittu, mistä tää lähti ylös? Joku. Sä pannut vitosen? Ei. Täällä kerrasi! Ei, me ei mennä! Mennään tonne! Aaveen! Aieen! Vittu, tää piti mennä alas. Toi oikein tota nakkaa painaa. Aaveen! Missä varmasti pitäisi mennä? Ei mennä. Oi. Oliko sulla hyvä ilta? Ihan, nukuin kyllä illan yli. Onko tää varma? Sinne. There we go! On tää tosi raskas kyllä, ilman mitään tämmöstä. Joo, ai 100 kilon kaverilla. Se on tossa. Ja sinne on mennä. Tapet. Asia on ok. Tossa on iso vento. Paavei. Hyö! Niin on joo, se on vähän tästä. Näyttää vaan. Kyllä se sitten okei, 4 katsoja. Terve vaan katsojat. Tässä on semmoinen homma, että tässä roudutaan 16 paljalla vaan. Sopisi, jos liityn tähän. Maitohan. Sori, ei pysty pysäyttämään palomassa. Poika ja isä.
madella eteenpäin. Varo vähän askeleet, Pepe. Mua voidaan se. Enkäs nyt siitä. Raskas kaulusta tulossa. Miten sä oikeesti menossa syödään tulla? Mitä? Oot sä menossa syödään tulla? No onko siis se... Se on verossa sinne kyllä joo. Olen. Missä päin te asutte syödään tulla suurin piirtein? No... Liiman, me ollaan Torfan tiellä ihan keskellä. Mä oikein mä en oo hirveen silleen niin selvinpäin, että tällaista hirveet ylimääräistä niin rundiin niin pystyis ajamaan kyllä. Niin, mutta toisaalta sit kun toppi kyydissä saattaa tasoittaa sitä hommaa. Mä roudan näin tuonne ainakin tuonne autoon, niin... Tää on mun vaimo mennyt vessaan, mutta mä en tiedä vaan, jos me ollaan siellä. Sä et asu enää siellä. Asun. Mutta mä nyt roudaan niin nää kaljat ainakin sinne ensin, niin... Katsotaan. Tätä fiilissä mukaan, mä koukkaan tässä ja huudan kyllä. Löydän teet kyllä. Katsotaan. Kyllä menee sipoloista, pitää toista puolta. Tiedät mitä? No. Sipoloista. Perseestä, Söydäkulolaisista on kuulta. Ollaan. Ai me ollaan kulta-alueelta, alright. Kuulostaa hyvältä, mukava olla siellä. Anteeksi, tarvitsä kymmeä kiikari mennä vai niin trapina halpamaksi? Mä annupain helvettiin kiikareille saatana siitä. On tässä vähän semmoista massaa. Tää on tää... Muutetaan rentoa, mutta tää vierimisvastus on aika raskas. Huotiksella pitää täyttää jo. Arvon katselijat, tämä on rankkaa. Tässä.
Saat kyllä kädet maitohapoilla. Ooh.